tää on ikinä. Mitäs nää turskia voi? Eihän tähän kukkaa laske. Oliks tää se viimeinen verkko? Ois pitää laittaa tonne päin, kun helvis on tehtäis mittaa. Kato, sieltä jokos nyt loppuu kalat, mie paan poikki. Milloin poikki? Älä nyt enää heiluttele. Ei, kyllä on hieno. Nyt kun mie haluu vähän... Eihän nuo sakset on huonot sakset. Ei täällä on moi. Mättiä. Joulumädit saa tässä taas. Mitä tekemistä pasunnalla ja elvetillä? Olisi siellä latistilla.